ajoittaa ja torni joku tota kasvu mikä se riitä. Ja näin. Viittäkymppiä ei ehdota. Ehkä voi ehdottaa jotakin vähän vähemmän. Matiassa vaan 50 jokaisen. Ei oikeesti se 50 oli aloitus. Seuraava 150. Tai ihan ok. Mikä, niin ensi kertaa. Hyvä liivä. Liikaa,
Thank you.
Thank you.
Ja pitää olla.
Se on
Let's go!
Ei oma paikka!
se mun päässä? Niklas on sekana taklannut kaveri ihan kumo ja sen jälkeen pistänyt lämmön. Pellaa. Pulutta niskaa ja... Sitten nousu ylös ja sitten vetänyt. Kauan tuule. Palla jo maalla. Kauan tuule se paikka. Ylös kenemmän! Aina suu! Sari! Aaro! Let's go!
Ahu! Mene Milo! Musta! Musta joka tilanne omalle! Kovempaa, kovempaa! Come on.
täysin, kun mä sille sanoin, että Milolle, että pääsee koko ajan ohi. Ei oo pääse kertaakaan. Mukkaan! Täällä on! Oh, yeah!
Hyvä musta! Teidän peli! Mikä oli alun tuo? Box!
Hyvä Lari! Ja pallo maali! Hyvä Dennis! Minä palloon! Nurkasta, hei ihan paini! Kuka merkki? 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 K
Paine! Thank you.
siinä. Jatka Milo! Jees! Vasa Joona! Hyvä oli taas se kerro. Mutta äijät yys lähellä. Nyt Milo 110. 110. Vähän tuntuu, että Matias Karpus. Vielä
Jes, Mata! Tosi paha! Nyt mukaan! Milo mukaan! Come on!
saman lähelle. Yeah.
Thank you.
Lauvo! Lauvo! Lauvo veskari! Me kuulemme! Hei! Alvuori! Tarja Jumbo läpi! Ilves on pelannut niinkö yli omien, oman tasonsa. On peli pojat! Liikkeellä pyst kuulolle! Kyllä se on hyvä! Ei ollut kentällä tuomassa! Nyt vauhtii siihen! Jos ei saa pitää, niin se ei saa pitää! Maali, maali, maali! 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 Hey, Riley!